yksikään myyjä ei osaa käsitellä päättäjäkomiteatilanteita. No joo, ehkä joku myyjä, mutta säännönmukaisesti kukaan ei osaa käsitellä päättäjäkomiteatilanteita. Eli tilanteita, jossa on sen sun tapaaman päättäjän lisäksi jotain muita päättäjiä, jotka vaikuttaa siihen päätökseen. Ne päättäjät saattaa tulla ihan erilaisista lähtökohdista, niillä saattaa olla ihan erilaiset persoonat. Ja jos sä lähdet myymään niille päättäjäkomitean muille henkilöille samalla tavalla, kun sä lähdet myymään sille henkilölle, jota sä kohtaat, niin sä menet väistämättä pieleen. Ja totakaan suurin osa ei tee. Suurin osa jättää sen sisäisen myynnin sen asiakkaan vastuulle. Ja sekin on verrattain typerä idea, koska se asiakas ei tiedä sinusta mitään, eikä tiedä kuinka hyvä ratkaisu teillä on sen asiakkaan tilanteeseen. Eli sun on jollain tavalla päästävä niihin ihmisiin kiinni, jotka vaikuttaa siellä ostokomiteassa. Ja ainoa tapa päästä siihen kiinni on personoida niitä argumentteja jokaiselle profiilille, mitä sieltä päättäjäkomiteasta löytyy. Ja ennen sitä totta kai meidän pitää myös ymmärtää se koko päättäjäkomitean kokoonpano, mikä sekään ei ole itsestään selvää, mutta hyvä myyjä pystyy hyvällä pieteetillä sen tekemään ja personoimaan niitä argumentteja. Ja toki sen ei tarvitse tehdä sitä manuaalisesti, Revial voi hoitaa sen myyjän puolesta myös.